Ajan tuhlaaminen tälleen, kun on yksin reissussa, niin on ehkä kaikkein puuduttavin osuus tätä koko hommaa. Täällä Kanadassa ei ole ihan hirveästi mitään ton laskemisen ulkopuolella. Aika kuluu aika pitkälti tässä autossa hengatessa. Et silleen, kun mä pallottelin tän Kanadan ja Japanin suhteen, niin Japanissa olisi sen hiihdon lisäksi myös hyvät onsenit ja sitten hyvä safkaa. Eli se Japani on kyllä niinku konseptina aika hyvä, mutta tää Kanada on niinku maaston puolesta kyllä melko paljon mielenkiintoisempi. Torstai, toivoa täynnä. Tänään tällainen pieni lumisade jatkuu huomiselle. Voi tuoda tänne parikymmentä senttiä lunta ehkä maksimissaan. Tuli vetää viikon takaisia pikku aukkoja, pitää vähän hauskaa. Saa vähän niinku laskemistakin tähän alle. Tää on ollut enemmän vaan nousemista tää ensimmäisen päivän jälkeen nämä muut päivät, mitä täällä on nyt hiihdellyt. Mä näytän nyt tästä näin. Tää ei nyt näy ihan ylös asti tästä. Mä vähän siirryn, niin näkyy vähän ylemmäs. Niin. Tästä näin tonne puiden taakse jonnekin, niin sinne sieltä tollaista noin hauskaa muotoa. Tuossa menee tommonen joku puro tossa keskellä, se tekee tähän vähän haastetta tähän laskuun, niin että siinä on vähän kumpuu ja kun siellä on kaatuneita puita ja kaiken näköistä, niin siinä on se uoma, jonka laitoja voi hauskasti surffata ja sitten tulee niitä möykkyjä. Se on vähän niin kuin pyydä kumpuja laskis. Jos pääsee laskee semmoista kohtaa, mihin kukaan muu ei ole tehnyt käännöksiä, niin on tässä niinku 40 senttiä lunta. Kyllä sen pitäisi riittää. En lähtenyt tänään merta edemmäs kalaan, vaan tyydyin vähän lyhyempiin linjoihin ja se oli hyvä veto. Aina kannata ahnehtia. Tietysti se olisi ihan kiva ahnehtia ja päästä vetää semmonen joku 500 vertikaalia hemmetin hyvää lunta tuo metsän keskellä, mutta just tällä hetkellä se ei mahdollista, niin otin tuollaisia huomattavasti lyhyempiä taas laskuja ja oli kyllä tosi hyvä. Lumi oli aivan priimaa. Se oli ihan sairaan. Sunnuntai ruuhka vois sanoa. Konakriikin valtatiellä on jono. Mä suuntaan tohon noin jompikumpi. On ollut kylmiä öitä, niin nyt on pintakuoraa. Nyt on kyllä tullut aika selkeätä raetta tänne näin. Tähän päälle kun sataa lunta, niin se voi olla melko herkässä. Semmonen mäki. No, siellä niitä on niitä tuntureita.
sain sitten tää Rogerissa tommosen yhden Lyngen tyylisenkin laskun tehtyä. Aika rauhakseltaan sai mennä ylöspäin. Se mitä huomasin myös, että monen kylmän päivän jälkeen muodostunut pintakuura niin ei ole kauhean luistavaa. Joko mulla oli väärät voiteet tai sitten tosiaan niinku mä sanoisin, että sen lumen rakeisuus tekee sen, että se ei luista kauhean hyvin. Mut voisin kyllä ehkä voidellakin nämä laitteet tässä vaiheessa. Kyllä se niin on, että täällä yksin kun aikaa viettää, niin kyllä se tulee helposti aina päivän päätteeksi iltapäivällä niin mentyy johonkin tämmöiseen tryffelipossuun tai vastaavaan bistroon ja ottaa yksi börsta, mutta vastapainoksi kulutus tuolla mäessä on sen verran reipas, että se ei niin haittaa, se ei niinku ala näkyy missään, että käy ottaa yhden huurteisen. Mutta nyt mä menen kyllä tryffelipossuun kääntymään. Hyvän näköinen putka. Tämmönen lodge tässä näin vuorten keskellä. Alright, so today is It's pint day today. and that means So that means you can get a glass of draft beer, a pint, for $6.50 all day. all day. Yeah. And still you're this empty. Yes, it is still empty. You haven't told me which one you want. I mean the bar. Oh, the bar? Yeah, unfortunately this time of day is not very busy. Okay, so what time people normally come here? We've got reservations from about 5:30. Alright, Yeah. I'm gonna have a blower pow Blower power? in a wishful thinking of getting more snow. Oh, we all want more snow, don't worry about that. You're not the only one. Pubit täällä on melko tunnelmallisia ja hanasta löytyy yleensä hyvää olutta ja se ei ole edes mitenkään hinnalla pilattu. Nyt oli tää tuoppipäivä 6.50 vitosen Suomen rahassa. Ja muuten on tuopit noin niinku ehkä sanois 8-9 taalaa eli joku 7 euroa on tuoppi olutta. Se ei ihan kukkarossa paina pahasti, riippuu tietysti kukkaron koosta, mutta jopa meikäläisen kukkarossa se ei ihan hirveästi paina. Jos kylän leveyspiirillä tulee lunta, niin sehän tarkoittaa, että tuolla Rogersissa tulee ihan reilusti lunta. Ongelmaksi saattaa nopeasti muodostua se, että kun valtatietä halutaan pitää auki, niin pommiryhmä tulee paikalle ja highway pistetään sitten kiinni. Ja samalla myös sitten kun highway pistetään kiinni, niin niitä alueita, mitä siellä Rogerissa voi laskea, niin niitäkin laitetaan sitten kiinni. Hyvän tämmösen refillin saanut tää easy hauska kumpare ränni, mitä mä oon vetänyt. Mulle tää on tänään aika hauskaa, että tässä on vieressä vähän kaltevampia tattimeininkiä, niin tää on ihan hyvä. Tänään on vyöryvaara täällä Rogers Passissa 4, eli suuri. Lumivyöryjen todennäköisyys on iso ja niitä voi tapahtua ilman, että ihmisen vaikutusta siihen edes lasketaan. Mulla on täällä tämmösiä hyvin suojassa olevia metsäpoketteja, joita mä oon laskenut tällä reissulla aikaisemminkin. Niin kun mä oon laskenut tuota mäkeä, siihen on muodostunut jälkiä, eli painanteita, ja mä oon sotkenut tuota lumipintaa aika reilusti.
jolloin sinne ei pääse muodostua semmoista tasasta liukupintaa. Toki toi pintalumi tosta voi joistain kohti lähteä liukumaan, mutta ihan niin kuin yhtenäisenä laattanahan tää ei tästä lähde mihinkään. Tänään on eka päivä, kun täällä oikeasti on brittiläisen Kolumbian tyylistä lunta. Mä säästin tän paikan eiliseltä. Mua enemmän huolestuttaa ei niinkään nämä vyöryt tänään. Tuossa oli pari tämmöistä isompaa vyöryaukkoa tai semmoista aluetta, jotka tulee tuolta ylempää, jotka mun piti ylittää. Ne on mun suuremmat huolenaiheet. Toinen niistä olikin jo tullut osittain alas. En jäänyt sitä siihen filmaamaan. Mutta kun täällä sataa lunta, niin täällä tulee noita tree bombeja. Niin mihin mä sijoittaudun täällä näin, missä mä rupean laittaa tavaroita valmiiksi laskua varten, niin se on tärkeää, että mä en oo minkään ison puun alla, josta voi tippua mun päähän noita jäisiä lumiklönttejä. Ja sitten jos mä nyt joudun jonkun puun alla oleen, niin katon, että sen oksisto nyt olisi jo valunut alas lumesta. Niin kuin tässäkin tapauksessa. Tänään on tämmönen mäki tiedossa. Ei tää ole pitkä, mutta kun en mä oo tullut tänne nousee, vaan mä oon tullut tänne laskeen, niin tää on oikein hyvin. No mitä tää lumi nyt sit mahdollistaa, niin kaikki hiihtäminen riippuu hyvin pitkälti siitä, että millaista lunta on. Ja tässä on hyvä esimerkki. Tuohon monttuu jo joku 3 metriä varmaan droppii tonne montun pohjalle ja sit siinä on kumpare, niin ilman tätä lunta, mikä tässä nyt on, niin ei olisi ollut mitään saumaa ajaa suoraan tonne pohjalle päin kumpuu ja jatkaa matkaa. Lumi antaa niin paljon anteeksi. Tämmöisen lyhyemmän siivun laskemisessa, niin siinä on se hyvä puoli, että on mahdollista vähän suunnitella sitä, miten laskee, mistä laskee, niin se ei ole sellaista summan mutikassa mäkeen työntymistä, vaan okei, tuossa on tommosia muotoja ja niiden jälkeen tulee ton näköistä muotoa, niin voi vähän pohdiskella sitä, että ajan tota linjaa ja sen jälkeen käänny vähän vasemmalle ja sitten tulee toi muoto ja sitten okei, taas vähän vasemmalle ja sitten oikealle ja sillä tavalla, niin se on tosi hyödyllistä. Ei ole aina pakko laskea maksimi pitkää pätkää. Sekin on välillä kyllä ihan upeata, mutta niissäkin tilanteissa niin on ihan hyvä tietää, että millaiseen mäkeä itsensä lykkää, jos haluaa saada laskemisesta vähän enemmän niin kuin laskumielessä. Tää on kyllä ollut ihan unelma päivä. Ainakin yhden vedon vielä. Lumi ei ole ehkä ihan kaikkein kevyintä, mutta sitä on. Sitä on. Sitä on.